Kiitos Johanna. Hei vaan kaikki. Mä olen Pirhasen Hanna ja toimin suunnittelijana työ- ja toimintakykyosaamiskeskuksessa työkykyryhmässä ja kerron teille tänään keskeisiä asioita sairauspäivärahasta ja osasairauspäivärahasta. No, sairauspäivärahan tarkoitushan on turvata asiakkaan toimeentulo lyhytaikaisen työkyvyttömyyden ajalta. Ja lisäksi sairauspäivärahakaudella tulee selvittää asiakkaan kuntoutustarve ja ohjata häntä kuntoutusasioissa. No, tässä tiellä on tosiaan sairauspäivärahan kolme perusmyöntöedellytystä. Ja sairauspäivärahaa voi hakea Suomessa vakuutettu henkilö. Ikäedellytys sairauspäivärahan saamiseksi on tuo 16-67 vuotta. Ja lisäksi hakijan tulee olla sairausvakuutuslain mukaan työkyvytön. Ja työkyvyttömyydellä tarkoitetaan sellaista sairaudesta johtuvaa tilaa, jonka kestäessä asiakas on kykenemätön tekemään tavallista työtään tai työtä, joka on siihen läheisesti verrattava. No, tässä sitten omavastuuajan erilaiset variaatiot. Mä en niihin nyt mene sen tarkemmin, vaan kerron sitten toimeentulosta tällä omavastuuajalla. Eli työsuhteessa olevilla on omavastuuajalta oikeus työehtosopimuksen mukaiseen palkkaan. YEL-vakuutetulla yrittäjällä on taas sitten YEL-päiväraha sillä omavastuuajalla. YEL-vakuutetulla yrittäjällä MELA-päiväraha. Ja työtön työnhakija voi puolestaan sitten saada työttömyysetuuden sille sairauspäivärahan omavastuuajalle. Sairauspäivärahan enimmäisaika on noin 300 arkipäivää. Enimmäisaika päättyy sen kuukauden loppuun, jota seuraavan kuukauden aikana päivärahapäivien määrä nousisi 300 päivään. Ja enimmäisaikaan lasketaan kaikki sairauspäivärahapäivät kahden edeltäneen vuoden ajalta sellaisen työkyvyttömyyden alkamisesta, johon sovelletaan tuota 1+9 arkipäivän omavastuuaikaa. Ja enimmäisaika voi koostua useasta eri sairaudesta. No, nämä suorituspäivät nollautuu siinä vaiheessa, kun asiakas on ollut yhtäjaksoisesti työkykyinen 12 kuukauden ajan. Eli tässä dialla näkyvässä esimerkissä edeltäviä kahden vuoden ajalla kertyneitä 42 suorituspäivää ei huomioida mukaan suorituspäiviin, koska ennen uuden työkyvyttömyyden alkamista asiakas on ollut yhtäjaksoisesti työkykyinen 12 kuukauden ajan. No, milloin sitten sairauspäivärahaoikeus voi alkaa uudelleen enimmäisajan täyttymisen jälkeen? No, saman sairauden perusteella sairauspäiväraha voi saada uudelleen, kun asiakas on ollut vähintään sen 12 kuukautta yhtäjaksoisesti työkykyinen. Jos tämä 12 kuukauden yhtäjaksoinen työkykyisyysaika ei ole täyttynyt ja kyseessä on sama sairaus kuin viimeksi täyttyneellä enimmäisajalla, voi asiakas saada 50 lisäpäivää silloin, kun hän on työskennellyt enimmäisajan jälkeen yhtäjaksoisesti vähintään 30 päivää. Ja jos sitten työkyvyttömyyden aiheuttaa aivan uusi sairaus, niin oikeus sairauspäivärahaan voi syntyä uudelleen. Sairauspäiväraha määräytyy vuositulon perusteella ja vuosituloon huomioidaan asiakkaan 12 kuukauden tarkastelujakson aikana saamat palkkatulot, vakuutuspalkka, YEL- ja MYEL-työtulo, tietyt etuudet ja tietyt ansionmenetyskorvaukset. Sairauspäiväraha määräytyy kuitenkin aina vähintään edellisen sairauspäivärahan tai osasairauspäivärahan vuositulolla, jos työkyvyttömyys alkaa uudelleen 30 päivän kuluessa edellisen sairauspäivärahan tai osasairauspäivärahan päättymisestä.
Ja sairauspäiväraha on vähimmäismääräinen, jos tulot jää alle vähimmäistulorajan tai tuloja ei ole. Sairauspäivärahaa voi hakea asiakas itse tai työnantaja. Ja näiden lisäksi myös esimerkiksi edunvalvoja, lähiomainen tai muu asiakkaasta pääasiallisesti huolehtiva henkilö. Hakemuksen liitteeksi tarvitaan sitten A-todistus tai B-lausunto työkyvyttömyydestä. Jos kyseessä on työtapaturma tai ammattitauti, tarvitaan tapaturmaselvitys. Ja työsuhteessa olevilta tarvitaan työnantajan ilmoitus sairausajan palkanmaksusta sekä sitten työterveyshuollon lausunto työssä jatkamisen mahdollisuuksista siinä 90 arkipäivän kohdalla. Sairauspäivärahassa on 2 kuukauden takautuva hakuaika. Sitä maksetaan arkipäiviltä ja aina jälkikäteen. Ja tosiaankin niin sairauspäiväraha maksetaan sitten työnantajalle sairausajan palkkaa vastaavalta osalta. No, tällä tiellä nyt pysähdymme sitten tarkastelemaan sairauspäivärahakauden aikaisia tapahtumia niin sanottujen tarkistuspisteiden kautta. Eli kun työntekijän työkyvyttömyys on kestänyt 30 päivää, työnantaja ilmoittaa sairauspoissaolosta työterveyshuoltoon. Ja sairauspäivärahaprosessi käynnistyy sitten siinä vaiheessa, kun asiakas itse tai hänen työnantajansa hakee sairauspäivärahaa. Ja kun tällä Kelassa ratkaistaan, onko henkilöllä oikeus sairauspäivärahaan, selvitetään samalla hänen kuntoutustarpeensa. Ja sairausvakuutuslain mukaan Kelan on selvitettävä asiakkaan kuntoutustarve viimeistään, kun sairauspäivärahan ja osasairauspäivärahan suorituspäivät yhteensä ylittävät tuon 60 päivää. No, palkansaaja-asemassa olevan työntekijän on toimitettava työterveyshuollon lausunto työssä jatkamismahdollisuuksista viimeistään, kun sairauspäivärahaa on maksettu 90 arkipäivää. Ja työterveyslääkärihän sitten laatii tämän lausunnon, jossa on arvio työntekijän jäljellä olevasta työkyvystä ja selvitys työntekijän mahdollisuuksista jatkaa työssä. Ja tämä lausuntohan on myös edellytys sille, että sairauspäiväraha voidaan sitten maksaa. Vuoden 2022 alussa lakiin lisättiin 2 uutta tarkistuspistettä tuohon 150 ja 230 päivän kohtiin. Ja kuntoutustarpeen selvittämiseen pysähdytään sitten tarvittaessa myös näissä kohdin tuossa asiakkaan sairauspäivärahakaudella. Nämä lausunnot ei kuitenkaan ole sitten edellytys sairauspäivärahan maksamiselle, niin kuin tuo 90 päivän lausunto. Sairauspäiväraha voi saada enintään 300 arkipäivää, ja jos työkyvyttömyys edelleen jatkuu tämän jälkeen ja sairaus estää työhönpaluun, asiakas voi hakea kuntoutustukea tai työkyvyttömyyseläkettä. Ja tosiaan on hyvä huomioida sitten, että työkyvyttömyys määritellään eri tavalla sairauspäivärahaa ja työkyvyttömyyseläkkeitä koskevissa laeissa. Siksi sairauspäivärahapäätös ja eläkepäätös voivat työkyvyn arvioinnin osalta poiketa toisistaan, vaikka terveydentilassa ei olisi tapahtunut mitään muutosta. Ja katsotaan sitten seuraavaksi, että miten tuossa meidän esimerkkitapaus Jussissa, niin tämä sairauspäivärahakausi sitten kulki hänen kohdallaan. Eli tosiaan niin Jussihan loukkasi jalkansa siellä lentopallopelissä ja alkuun hänelle kirjoitettiin lyhyt sairasloma 8 viikoksi ja tästä sitten sairauspäivärahan myöntöpäiviä sen omavastuuajan jälkeen tuli vain 2 päivää. No, nilkan turvotus ei ottanut laantuakseen ja se jalalle varaaminenkin oli kivuliasta ja Jussi hakeutui uudelleen sitten työterveyshuoltoon, josta tätä sairauslomaa jatkettiin 2 viikon ajalle ja tehtiin lähete sitten röntgeniin. Jussilla todettiin murtuma, joten leikkaushoidon mahdollisuudet
oli sitten arvioitava ja sairauspoissaolo jatkettiin jälleen 4 viikolla, koska sinne kirurgin konsultaatioon oli jonoa. Sairauspoissaoloa edelleen jatkettiin, koska aikaa kirurgille ei oltu saatu. No, käynti kirurgilla toteutui ja päädyttiin sitten leikkaushoitoon. Ja työterveyslääkäri arvioi, että ei, Jussi ei pysty siihen sähköasentajan työhönsä palaamaan ennen kuin se jalka kestää kuormitusta ja tavanomaista kävelyä. Ja sairauspäivärahaa sitten haetaan edelleen 3 kuukaudeksi. No, leikkaushoidon ja kipsin poistamisen jälkeen nämä ongelmat jatkui ja jalka oli edelleen kipeä ja jäykkä eikä työhön palaaminen onnistunut. Ja työkyvyttömyys jatkui ja sitten Jussi ohjattiin kuntoutukseen ja toimeentuloksi haettiin edelleen sairauspäivärahaa. Sairauspäiväraha-oikeus päättyi sinne 300 päivään ja työkyvyttömyyden jatkuessa sitten Jussi haki kuntoutustukea, mutta sitä ei kuitenkaan myönnetty. Ja tässä ehkä nyt tässä meidän kuvitteellisessa Jussi-tapauksessa niin huomaamme, että miten nopeasti lopulta toi sairauspäivärahan kausi voikin sitten hujahtaa, vaikka ehkä tuntuukin pitkältä tuo 300 päivää, mutta lopulta sekin voi sitten nopeasti mennä sinne kuntoutustukeen asti. No, kun huomioimme työhönpaluun ja kuntoutuksen mahdollisuudet heti siellä työkyvyttömyyden alussa, niin voisimme vähentää näitä pitkittyneitä sairauspäivärahakausia, tukea työhönpaluuta ja kuntoutustarpeen tunnistamista sekä ehkäistä sitten sitä työkyvyttömyyseläkkeelle siirtymistä. Ja jotta näihin tavoitteisiin päästään, niin on tärkeää huomioida nämä sairauspäivärahan suorituspäivien kuluminen ja pyrkiä sitten tukemaan henkilön työhönpaluuta jo hyvin siellä mahdollisimman varhaisessa vaiheessa. No, seuraavaksi sitten siirrytään tarkastelemaan osasairauspäivärahaa. Ja osasairauspäivärahan tarkoitushan on tukea henkilön työssä pysymistä tai paluuta kokoaikaiseen työhön. Ja osasairauspäiväraha on hyvä mahdollisuus henkilön työssä pysymisen ja työhön paluun yksilölliseen suunnitteluun. Ja lisäksi sen aikana usein sitten selviää, että riittääkö henkilön työkyky siihen hänen omaan työhönsä. Tämä järjestely on vapaaehtoinen ja työnantaja ja työntekijä sopivat tästä sitten keskenään. Osasairauspäiväraha soveltuu tilanteisiin, jossa henkilön toimintakyky on palautumassa esimerkiksi vakavan sairauden tai tapaturman jälkeen ja hänen kanssaan suunnitellaan tuettua työhönpaluuta. Osasairauspäiväraha on hyvä ratkaisu myös niihin tilanteisiin, jossa henkilöllä on pitkäaikaissairaus, jossa on sitten ajoittain vaikeampia jaksoja. Ja kuten sairauspäivärahaa, niin myös osasairauspäivärahaa voi hakea Suomessa vakuutettu henkilö ja ikäedellytys on tuo 16-67 vuotta. Hakijan tulee olla sairausvakuutuslain mukaan työkyvytön, jotta hän voi saada tämän osasairauspäivärahan. Ja edellytyksenä on lisäksi, että henkilö on tehnyt kokoaikaista työtä ennen osasairauspäivärahakautta. Kokoaikatyöllä tarkoitetaan pääsääntöisesti työtä, jossa säännöllinen työaika on vähintään 30 tuntia viikossa. Ja työajan tulee vähentyä sitten 40-60% tuosta kokoaikatyöstä. No, omavastuuajan pituus muodostuu samoin periaatteen kuin sairauspäivärahassa ja osa-aikaisen työskentelyn voi aloittaa jo siinä omavastuuajalla. Eli sopimus osa-aikatyöstä voi alkaa välittömästi omavastuuajan jälkeen, kesken omavastuuajan tai heti siitä työkyvyttömyyden alkamisesta lukien. Mutta omavastuuaikana aloitettu osa-aikatyöskentely ei kuitenkaan lyhennä tai poista
sitä omavastuuaikaa, vaan osasairauspäivärahan maksaminen alkaa sitten kuitenkin vasta sen omavastuuajan jälkeen. Ja omavastuuajaltahan sitten työntekijällä on oikeus työehtosopimuksen mukaiseen täyteen palkkaan. No, osasairauspäivärahalla on sitten oma vähimmäisaikansa ja enimmäisaika. Ja tuo enimmäisaikahan on riippumaton sairauspäivärahan enimmäisajasta. Työntekijän ja työnantajan on sovittavaa osa-aikatyöskentelystä vähintään 2 viikon eli 12 arkipäivän ajalle. Osasairauspäivärahaa maksetaan enintään 150 arkipäivältä. Ja tuohon enimmäisaikaan lasketaan kaikki osasairauspäivärahapäivät 2 edeltäneen vuoden ajalta. Ja enimmäisajan täyttymisen jälkeen osasairauspäivärahaa voi saada saman sairauden perusteella uudelleen vasta, kun hakija on ollut vuoden ajan yhtäjaksoisesti työkykyinen. Mutta jos henkilö palaa työhön osasairauspäivärahan enimmäisajan jälkeen, niin hän voi sitten yli 30 päivän yhtäjaksoisen työskentelyn jälkeen niin saada tuon 50 lisäpäivää. No, hakemuksen liitteeksi tarvitaan sitten lääkärin lausunto työterveyslääkäriltä tai muulta työolosuhteet tuntevalta lääkäriltä, työnantajan ilmoitus kokoaikatyön mukaisesta palkasta sekä sopimus osa-aikatyöstä ja tarvittaessa sitten tapaturma-ilmoitus. Osasairauspäivärahan määrä on aina puolet sairauspäivärahan määrästä ja osasairauspäivärahassa on myös tuo 2 kuukauden hakuaika ja sitä maksetaan arkipäiviltä ja aina jälkikäteen. Ja osasairauspäiväraha maksetaan työnantajalle siltä osin kuin työnantaja on maksanut asiakkaalle täyttä palkkaa osa-aikatyöskentelyn ajalta ja täydellä palkalla tarkoitetaan työkyvyttömyyttä edeltävän kokoaikaisen työn perusteella määräytyvää vähentämätöntä sairausajan palkkaa. No, tähän esityksen lopuksi niin jätän teille sinne pohdittavaksi, että olisiko tähän meidän Jussi-esimerkkitilanteeseen niin sopinut osasairauspäiväraha. Mä kiitän tässä kohtaa omalta osaltani ja annan sitten puheenvuoron taas Johannalle. Ole hyvä. Kiitos, Hanna. Sitten kerron työkyvyttömyyden määritelmistä vähän tarkemmin ja siitä työkyvyttömyyden selvittämisestä. Eli tässä näkyy ensin työkyvyttömyyden määritelmät näissä Kelan työkyvyttömyysetuuksissa. Eli sairauspäivärahassa ja osasairauspäivärahassa on niin sanottu ammatillisen työkyvyttömyyden määritelmä, eli tarkoittaa sitä, että sitä työkykyä arvioidaan suhteessa nimenomaan siihen omaan työhön tai siihen läheisesti verrattavaan työhön. Ja työttömillä työkykyä arvioidaan sitten pääsääntöisesti siihen työhön, josta on jäänyt työttömäksi ja siihen läheisesti verrattavaan työhön. Et jos on pitkään ollut työttömänä, niin hänen työkykyä voidaan arvioida sitten myös muuhun työhön, jota se hänen koulutus, ammattitaito ja työhistoria huomioiden voidaan pitää hänen tavallisena tai siihen läheisesti verrattavana työnään. Ja osasairauspäivärahassa on siis tämä sama työkyvyttömyyden määritelmä kuin sairauspäivärahassa. Ja lisäksi tulee olla arvioitu, että voi terveyttään ja toipumistaan vaarantamatta tehdä osan niistä työtehtävistä. Ja sitten taas tässä kansaneläkelain mukaisessa kuntoutustuessa ja työkyvyttömyyseläkkeessä on puolestaan sitten niin sanottu yleisen työkyvyttömyyden määritelmä alle 60-vuotiailla, jolloin sitä työkykyä arvioidaan siihen omaan sekä muuhun sopivaan kohtuullisen toimeentulon turvaavaan työhön, eli laajemmin kuin siellä sairauspäivärahakaudella. Ja sitten 60 vuotta täyttäneillä pitkän yli 10 vuotta kestäneen
työuran tehneillä työkykyä arvioidaan sitten jälleen siihen omaan työhön. Sairauspäivärahaa varten tarvitaan tosiaan A-todistus, kun kyse on lyhytkestoisesta eli alle 2 kuukautta kestävästä työkyvyttömyydestä. Ja sen jälkeen sitten tarvitaan laajempi B-lausunto. Ja on hyvä huomioida, että työntekijäasemassa olevilla lisäksi tarvitaan se työterveyshuollon lausunto siinä 90 päivän tarkistuspisteeseen mennessä ja tarvittaessa sitten uudelleen 150 ja 230 tarkistuspisteissä. Osa sairauspäivärahaa varten tarvitaan nimenomaan työterveyslääkärin tai muun työolosuhteet tuntevan lääkärin laatima A-todistus, jos sitä osa sairauspäivärahaa lähdetään hakemaan enintään 60 päivän ajalle ja potilaalla on sitten vain yksi työ. Ja muuten sitten, jos kyse on pidemmästä osa sairauspäivärahajaksosta tai potilaalla on useampi työ tai osa sairauspäivärahaa haetaan sitten suoraan kuntoutustuen jatkoksi tai sillä samalla kertaa haetaan sitten esimerkiksi muuta etuutta kuntoutusta, niin tarvitaan sitten B-lausunto. Kelavi-sivuilta yhteistyökumppanit osiosta, lääkärit terveydenhuolto osiosta löytyy sitten tarkempia ohjeita näihin lausuntojen laatimiseen. Eli tällä A-todistuksella tosiaan voi todistaa sitä lyhytaikaista sairauden aiheuttamaa työkyvyttömyyttä, jos se potilaan toimintakyvyn alenema on ihan ilmeinen suhteessa siihen hänen työnsä vaatimuksiin. Ja osa sairauspäivärahan kohdalla tietysti lisäksi silloin, kun se osa-aikainen työskentely ei vaaranna sitä terveyttä ja toipumista. Sen jälkeen sitten tarvitaan tarkempia selvityksiä. Sitten B-lausunnosta sairauspäivärahaa varten. Sillähän on ihan keskeinen merkitys siinä potilaan ja myös sitten etuuden hakijan terveydentilan ja sen työ- ja toimintakyvyn kuvaajana. Eli se B-lausunto on se keskeinen niin sanottu tiedonsiirtoväline tässä hoitavan lääkärin ja Kelan välillä. Ja siinä sairauspäivärahaa varten kirjoitetussa B-lausunnossa on keskeistä ensinnäkin ilmetä se, että millä perusteella siihen sairauden diagnoosiin on nyt sitten päädytty ja miten sitä sairautta on hoidettu, mikä on se ajantasainen tilakuvausstatus ja se toimintakyvyn kuvaus, no sitten se tutkimus- ja hoitosuunnitelma eteenpäin ja lisäksi se hoitavan lääkärin arvio siitä kuntoutuksen tarpeesta ja mahdollisuuksista ja lopulta tietysti arvio siitä työkyvystä eli toimintakyvyn suhteesta niihin työn vaatimuksiin. Eli tiedot työstä ja sen vaatimuksista on tietysti olennaista kuvata sinne lausunto. Ja työttömien kohdalla arvioidaan sitä toimintakykyä suhteessa siihen työhön, josta se potilas on jäänyt pois tai sitten tosiaan pidempään työttömillä siihen työnhakuammattiin ja sen vaatimuksiin. Monesti siinä työkyvyn arvioinnissa muiden ammattiryhmien tekemät selvittelyt on myös olennaisen tärkeitä. Esimerkiksi fysioterapeutti tai toimintaterapeutti on tehnyt kattavia selvityksiä, niin niitä voi ja kannattaakin sitten liittää siihen lääkärin lausuntoon. Hoitavalla lääkärillä tietysti on varsinainen se kontakti siihen itse potilaaseen ja hänen tehtävä sitten on laatia nämä lääkärin lausunnot pohjautuen siihen lääketieteelliseen tietoon, niin havaintoihin ja niissä tehtyihin tulkintoihin ja johtopäätöksiin. Lausunnon kirjoittajana hän hoitava lääkäri toimii tässä semmoisena puolueettomana asiantuntijana. Ja Kelassa sitten perehdytään näihin hoitavan lääkärin laatimiin lausuntoihin ja tietysti muihin hakemusasiakirjoihin ja arvioidaan sitten, täyttyykö ne etuuden lakiperusteet ja tehdään se etuuspäätös. Sitten vielä joitakin nostoja tai tärppejä siitä B-lausunnon laatimisesta. Olennaista on tietysti ensinnäkin miettiä, että mitä varten juuri nyt sen B-lausunnon on laatimassa. Ja sen mukaan sitten myös jäsentää niitä esitietoja.
kun hänet haetaan esimerkiksi nyt sitten työkyvyttömyyden perusteella sairauspäivärahaa, niin tietysti se nykytila on hyvinkin olennainen, sen kuvaaminen. Kun sitten taas, jos haetaan lääkekorvattavuutta, niin tietysti olennaista on kuvata nimenomaan siihen liittyvät tarpeelliset tiedot. No sitten siellä velausnossa olennaista on keskittyä siihen terveydentilan ja toimintakyvyn näytön selvittämiseen, eli kuvata ne lääkärin tekemät havainnot ja toimintakyky, tutkimustulokset ja toimintakykytestien tulokset, niin että sitten toinenkin sen lausunnon lukija voi tulla niihin samoihin johtopäätöksiin. Niin se, että siellä lausunnossa lukee ainoastaan, että potilas on työkyvytön tai masennus estää työnteon, niin nehän on johtopäätöksiä jostakin, ei vielä sellaisenaan sitten vielä riittävä osoitus siitä työkyvyttömyydestä. No sitten olennaisen tärkeää on siellä lausunnossa kuvata myös se jäljellä oleva työkyky ja ne kuntoutuksen mahdollisuudet, vaikka sitten oltaisikin hakemassa sitä työkyvyttömyysetuutta. Monesti siellä lausunnossa tietysti luonnollisestikin keskitytään juuri siihen työkyvyttömyyden korostamiseen, mutta myös se toinen puoli asiassa on vähintäänkin yhtä tärkeä. No sitten osa sairauspäivärahaa varten laaditusta B-lausunnosta tulee löytyä yhtä lailla ne työkyvyttömyyden perusteet, se työkyvyttömyysaika ja edellytykset sitten siihen osa-aikaiseen työhön terveyttä ja toipumista vaarantamatta. Hyvässä lausunnossa olennainen on kiteytetty sinne johtopäätöksiin, eli sieltä löytyy se logiikka, että mikä on se sairaus, mikä on se sairauden aiheuttama toimintakyvyn alenema ja miten se puolestaan sitten vaikuttaa siihen työkykyyn siinä potilaan työssä. Ja lisäksi sieltä lausunnosta löytyy sitten vielä arvio siitä työkyvyttömyyden kestosta, milloin sitä työkykyä seuraavaksi siellä hoitotaholla arvioidaan uudelleen ja kannanotto siitä, että miten sitä työhön palaamistakin suunnitellaan ja mikä on se kuntoutuksen tarve. No Kelassa sitten kiinnitetään huomiota sen lausunnon johdonmukaisuuteen ja arvioidaan tosiaan siellä asiakirjoissa osoitettua näyttöä, että me ei arvioida sitä potilasta. Ja eli mitä vaikeamman sairauden diagnoosi siellä lausunnossa sitten esitetään, niin sitä vaikeampi tulisi olla myös se oirekuvaus, sitä selkeämmät ne lääkärin tekemät tutkimushavainnot, yleensä sitä suurimmat vaikeudet siellä toimintakyvyssä ja sitä aktiivisempi hoitosuunnitelma ja yleensä myös tiheämpi seuranta. Ja sitten sekä Kelassa että terveydenhuollossa on arvioitava se kuntoutuksen tarve. Sitten vielä tästä meidän Jussi-tapauksesta ajatuksia. Jussihan oli ammatiltaan sähköasentaja, jolla se nilkkamurtuma ja sen jälkitila sitten heikensi selvästi sitä työtoimintakykyä. Ja sairauspäivärahakausi tosiaan kului siinä hoitoprosessissa ja odotellessa ilman semmoisia aktiivisempia työkyvyn tai työhön paluun tukemisen toimenpiteitä tai ainakaan niitä ei siinä kuvattu. No tietysti jälkipuinti on aina helpompaa, mutta aina voi tietysti pohtia sitä, että miten tässä olisi voitu toimia. Tietysti se, miten siellä olisi voinut asiat mennä, niin tietysti siinä hoitoprosessissa menee oma aikansa, mutta jos siihen työhön pystytään jollakin tapaa vaikuttamaan, niin usein se työhönpaluun prosessi todennäköisesti aikaistuu. Eli jos Jussin tapauksessa siihen sähköasentajan työn kuvaan olisi ollut mahdollista tehdä joitakin muutoksia, esimerkiksi sitten, että se työnkuva olisi voinut olla fyysisesti kevyempi, esimerkiksi jos siellä työnantaja pystyisi järjestämään tälle sähköasentajalle jotakin myyntityyppistä työtä sen asennustyön sijaan ja mahdollisesti vielä osa-aikaisesti, niin tietysti silloin voi tulla kyseeseen esimerkiksi osa sairauspäiväraha tai sitten työterveyshuollon
työkokeilukin, jonka ajalle Kela voi maksaa kuntoutusrahaa. Tietysti nämä olennaisesti riippuu siitä työpaikasta, minkälainen ja minkä kokoinen se onkaan ja mitä mahdollisuuksia siellä sitten on. No vielä tässä muistutuksena siitä, että se työkyvyttömyyden alkuvaihe, puhutaan sairauspäivärahakaudesta, niin on monella tapaa semmoista etsikkoaikaa ja sen aikana tarkoitus on, että sitten terveydenhuolto ja Kela selvittää mahdollisuudet palata sinne työelämään kuntoutuksen avulla työkyvyttömyyden pitkittyessä. Sairausvakuutuslaki ja työterveyshuoltolaki edellyttääkin työterveyshuollolta ja työnantajalta aktiivista tukea silloin, kun se työntekijän työkyky on heikentymässä. Ja mikäli siitä sairauden hyvästä hoidosta huolimatta se työ- ja toimintakyky on alentunut ja työkyvyttömyys sitten uhkaa pitkittyä, niin on hyvää tarpeen selvittää nämä kuntoutuksen mahdollisuudet. Ja työhön paluu ainakin näissä pitkittyneissä tilanteissa niin on hyvä tehdä monesti suunnitelmallisesti, ja vaikkei se suunnitelma aina ihan sellaisenaan sitten toteutuisikaan, niin monesti se kuitenkin auttaa edistämään sitä asiaa. Tavoite on hyvä pohtia tietysti yhdessä sen potilaan kanssakin. Valmistelu on hyvä aloittaa ajoissa ja tehdä yhteistyötä, ja jos potilaalla sitten työterveyshuolto on olemassa, niin sinne kannattaa tietysti potilas ajoissa ohjata. Ja jotenkin on hyvä hahmottaa se, että missä kohdassa sitä sairauspäivärahakauttakin jo mennään, ja hyvä pitää mielessä sitten se työhönpaluun tukemisen keinovalikko. Tietysti kuntoutus ja kuntoutuminen on aina ensisijaisia, erityisesti silloin, kun työkyvyttömyys pitkittyy.